Sadomasismi ja fetisismi on seksuaalisia mieltymyksiä, jotka esiintyy aika usein yhdessä. Millaisista mieltymyksistä on kyse? Sadomasokismi on sateenvarjokäsite, jonka alle on niputettu iso joukko toimintamuotoja, jossa ihmiset saa nautintoa, joka yleensä, mutta ei aina, on seksuaalista, niin toiminnoista, jotka liittyy vapaaehtoisesti tuotettuun kipuun, häpeään, vallankäyttökokemuksiin ja vastaaviin. Fetisismi puolestaan on viehtymys esineisiin, ruumiin joihinkin piirteisiin, joihinkin käytösmuotoihin, joka tuottaa tyydytystä ihmiselle, kun se on mukana sopivassa viitekehyksessä. Tai jos se fetissi on kovin voimakas jonkun yksilön kohdalla, niin se on välttämätön siihen, että henkilö pystyy esimerkiksi kiihottumaan tai laukeamaan. Näillä mieltymyksillä tuntuu ainakin mediassa olevan semmoista jaettua estetiikkaa. On piiskoja, kahleita ja nahkahousuja ja tällaista näin. Liittyykö ne toisiinsa vai onko ne kuitenkin erilliset ilmiönsä? Ne on erilliset ilmiöt, mutta ne liittyy monilla jonkun verran toisiinsa. Ja esimerkiksi sadomasokistit monesti suosii fetisististä estetiikkaa. Nahkavaatteet on erinomainen esimerkki tämmöisestä. Ja samoin PVC, kumi, muut vastaavat. Ne on niin pitkään niputettu yhteen nämä ilmiöt, että tietyllä tavalla niin se niiden yhteinen ulkomuoto sitten varsinkin julkisessa kuvassa niin on korostunut. Eli sehän voi olla haastekin, että jos tykkää yhdestä asiasta, mutta ei toisesta, niin millä tavalla niin kuin ilmaista itseään tässä kontekstissa? Että jos ei välttämättä tunnistetakaan sitten ikään kuin oikein sadomasokistiksi tai muuksi, jos ei ilmaisen itseään nahkahousulla tai kumivaatteella. Onko tällaista ongelmaa ollut? Tietynlaista tämmöistä imagorakennusta on. Siis nahkahomot, joissa on kulttuurissa paljon S-piirteitä, niin on hyvä esimerkki tämmöisestä. Mutta myöskin esimerkiksi se on ollut sadomasokistien ja fetisistien juhlien tapa katsoa, että onko ihmiset vihkiytyneitä siihen tilaisuuteen riittävissä määrin. Eli niin dresscoden kautta varmistaa, että paikalle tulee ihmisiä, jotka on ainakin jollain lailla omistautuneet siihen toimintaan. Tietysti se silloin jonkun verran myös sulkee ulkopuolelle esimerkiksi vaikka farkkukangasfetisistejä. Niin, joka on katukuvaa katsellessa aika yleinenkin fetissi. Se johdattelee hyvin siihen kysymykseen, että miten laajasta ilmiöstä tässä on kysymys. Kuinka paljon esimerkiksi sadomasokisteja Suomesta löytyy? Meidän viimeisimmät tutkimustiedot sadomasokismista on vuodelta 1999, eli ne on jo aika pahasti vanhentuneita. Mutta silloin 8% miehistä ja 7% naisista oli kokeillut sidontaa. Ja jotakin sadomasokismin alueelle laskettavaa asiaa, niin miehistä 3% ja naisista noin 1.5%. Mutta nämä numerot oli nuorten aikuisten joukossa huomattavasti korkeammat kuin muilla väestön osilla, joten me voidaan hyvinkin arvioida, että kyseessä on nouseva trendi ja että tässä vaiheessa ne ainakin kokeilleiden määrät olisi selkeästi suurempia. Isompi ja hankalampi asia tässä on se, että sekä sadomasokismin että ton fetisismin kohdalla on äärettömän vaikea vetää selkeitä rajaa. Kuinka monta kertaa takapäin naidessa voi läpsiä pakaroille ennen kuin se muuttuu sadomasokismiin laskettavaksi asiaksi, mikä on vielä vaniljaseksiä. Anaaliyhdyntä voi olla toisille SM-henkistä vanhankäyttöä ja toisille ihan niin kuin tavallista seksiä tai kokonaan ulkopuolella. Meidän kulttuurissa on paljon hyvin tyypillisiä fetissejä. Isot rinnat, pienet rinnat, miesten lihakset, korkokengät, muut vastaavat tämmöiset, mitkä mielletään tietyllä tasolla ihan vain seksikkäiksi piirteiksi, mutta joillekin ne voi olla fetissin tasolla. Näiden kohdalla on hyvin vaikea vetää rajaa, että kuinka paljon fetisistisiä ihmisiä. Meillä kaikilla on fetisistisiä taipumuksia jonkun verran, ainakin jos on minkään verran niin kuin seksuaalista kiihottumistaipumusta yleensäkään. Mutta sitten kun mennään kaukaisempiin ja hankalammin hahmotettaviin fetisseihin, niin silloin se raja on paljon
selkeämpi vetää ja samoin sitten SM-kohdalla, että kun kuvion tulee voimakas tilanteen ritualisointi ja voisi sanoa ennalta käsikirjoitetut toimintamuodot ja muut, niin silloin voidaan ihan selkeästi sanoa, että kyllä tässä nyt ihan selvästi on kyse sadomasokismista. Sadomasokismi voi liittyä tämmöisiä aika rajujakin muotoja, esimerkiksi vaikkapa viiltelyä tai neuloilla pistelyä, jotka ainakin normaalisti koetaan hyvin kivuliaiksi asioiksi. Missä menee rajat? Mikä sä kokisit, että menee sun järkevä raja, mikä on liikaa? Se kaikkein keskeisin ja määrittävin raja on kaikkien mukana olevien osapuolten suostumus. Jos se on mukana, niin tilanne on vielä sadomasokismia. Jos ei ole, niin silloin kyse on väkivallasta. Hmm. Et siis on olemassa antisosiaalisia sadisteja, jotka siis nauttii myöskin kivusta, mutta siinä on siis sairasta väkivaltaista vallankäyttöä kyseessä. Kun taas sadomasokismissa nimenomaisesti annetaan kipua tai häpeää sille toiselle osapuolelle, eikä pyritä tuottamaan vahinkoa. Tässä on se määrittävin raja. Sitten meillä on totta kai rikoslain asettamat rajat ja terveen järjen käsite ja muuta. Safe, sane and consensual on se mantra, mitä kansainvälisesti sadomasokismi tyypillisesti käyttää määritellessään sen, että missä menee turvallisen ja järkevän ja hyväksyttävän toiminnan raja. Mutta esimerkiksi se, että missä kohtaa me ollaan vielä niin kuin lievän kivun tuottamisen ja missä kohtaa mennään selkeästi yli, niin näiden välinen raja on hyvin vaikea määritellä. Yksilöiden kivun sietokyky tai herkkyys häpeälle tai muu vastaava niin voi poiketa hyvin voimakkaasti yhdestä yksilöstä toiseen. Viittasit tässä yksilöllisiin eroihin. No niin kuin keskivertokadun tallaajasta saattaisi tuntua niin kuin kauhean ahdistavalta monet semmoiset jutut, mitä sadomasokistit tai fetistit tekee, mutta että siinä on jotakin siinä on, kun ihmiset sitä haluavat tehdä ja haluavat toimia näissä alakulttuureissa. Mitä semmoisia hyviä puolia näihin sadomasokismiin liittyy, eli miksi ihmiset tekee niitä asioita? Tutkimustulokset sanoo, että sadomasokismi lisää harjoittajien välillä intiimiyttä ja hyvän olon tunnetta hyvin samalla lailla kuin onnistunut seksi tai muut hellyyden ja läheisyyden muodot. Eli sillä on tämmöinen yhdistävä ja lähentävä puoli. Sitten se on selkeästi itseään toteuttava. Joillekin se tuottaa selvästi enemmän tyydytystä seksuaalisesti kuin perinteinen vaniljaseksi, mitä se sitten täsmälleen tarkoittaakaan itse kullekin yksilölle. Ja sitten on semmoisia ihmisiä, jotka saa sadomasokismista nautintoa sen kautta, että ne pystyy ylittämään rajojaan. Eli näillä ihmisillä kyse ei edes välttämättä ole seksuaalisesta nautinnosta ollenkaan, vaan ihan puhtaasti tämmöisestä pyrkimyksestä päästä yhä pitemmälle omien rajojensa yli ja osoittaa, että mä pystyn ottamaan vastaan tämmöisen määrän kipua. Tai mä pystyn hetken aikaan sulkemaan partnerin inhimillisyyden pois tästä tilanteesta, jotta voin tuottaa sille nautintoa. Eli tämmöinen omien rajojen kokeilu voi olla se yksi oleellinen piirre myöskin siellä. Kiitos.